Verossa vasemmalla puolella, Kuperi menee itse. Tuomea, hyvä taklaus Gruberilta ja se tekee kyllä kipeää. Taitaa puujalka tulla, toivottavasti ei pahemmin mene tuossa. Kuperi tuskaisena jään pinnassa tästä taklauksesta. Mancelli näyttää siinä hanskallaan huoltojoukoille, että tulkaa äkkiä tänne. Vauhti ei ollut kova, mutta taklaus tuli kyllä tältä herralta kovaa Gruberilta. Kuperi teki nopean suunnanmuutoksen ja toivottavasti ei tuonne polven seudulle osu. Silloin ollaan vakavasti ja puhutaan vakavasta loukkaantumisesta, jos näin käy. Ei pysty varaamaan kyllä yhtään tuolle jalalle, vasemmalle jalalle Kuperi ja lähtenee tuosta saman tien huolittavasti. Tässä se tulee perstaklaus sinne polven seudulle. Tästä vielä. Kuperi ja heti näkee, että kipeää se tekee. Lähti ahtaasti tilassa pienellä vauhdilla hyvin haastamaan Gruberin loppuun.